grillaus. Grillaus tästä. Tuletaan niin se on tosi vaihdettua vähän ilmasta. Se tuli sitä vähän haluatko sä Saatkin vähän outo. It's forbidden to place hand luggage in front of the emergency exits or in the aisle. For safety reasons, it is forbidden to use any electronically operated equipment during taxi, takeoff, or landing. Please switch them off. Alo, Neo. Mobile phones and radio equipment must remain switched off during the whole flight. Laptops and CD players may be used when the fasten seatbelt sign is not illuminated. Please fasten your seatbelts during takeoff and landing, and for safety, to keep your seatbelts fastened at all times. Sekä turvavyönne, varmistakaa, että istuimenne selkänoja on pystyasennossa ja pöytänne on lukittuna paikalleen. Tarkistakaa myös, että matkapuhelimenne virta on katkaistu. Istuintaskussa olevasta Horizon-lehdestä löydätte listan elektronisista laitteista, joita saa käyttää lennon aikana turvavyön merkivalon ollessa sammutettuna. Toivotamme teille viihtyisää matkaa.